Moikka! Eli tulin nyt teille tekemään tämän videon, niin kuin mun pitikin teille tänään väsätä tai huomenna, mutta teen nyt tänään, koska on nyt tässä aamupäivän aikaa tehdä videoita. Eli siis oon nyt mun siskon kämpillä, koska lähti sen poikaystävän kanssa matkalle ja halusin vähän tämmöistä yksinäisyyttä. No ei, siis halusin vaan tulla kokeilemaan, nyt tuntuu asua yksin ja täällä on muutenkin plussi se, että täällä on toimiva kone, minkä takia mä tänne myös tulin, koska on ihan kiva päivittää blogia, niin kuin oikeastikin. Mutta siis joo, ja tää on tosi kiva, kun tää on niinku keskustasta niinku kerrostalo, niin on tosi kätevää tästä vaan lähteä kaupunkiin tolleen. Mut siis niin joo, mitäs suunnitelmia täksi illaksi on, että tytöt tulee tänne meille, siis siskon kämppään. Tehdään tortilloja ja varmaan lähdetään ulos sitten jälkeen ja näin. Joo, ja sitten viikonlopuksi on siis, että mä menen Lahteen perjantaina ja sitten lauantaina menen Samara-alueelle ja en siis ole koko Samara viikonloppua, että menen vaan lauantaiksi. Se riittää ihan minulle, että minä näen Cheekin ja Jossu-kappaleen kuulen, niin se riittää mulle. Ja sitten siellä on kaikki mun kaverit ja valmiina. Ihan kiva. Ja sitten niitä pari päivää, niin lähtö Italiaan, oi vitsi. Siis kyllä mä ootan niin paljon. Siis täällä on nyt ollut tämmöisiä sateisia päiviä pari päivää. Että on ihan kiva mennä ottaa sitä rusketus sieltä sitten. Ja muutenkin Italia on ihana paikka. En ole ikinä käynyt. Mutta siis katsoo kuvia ja on katsonut jotain elokuvia sieltä, niin on kyllä niin ihanaa. Kaikki arkkitehtuurit, talot ja kaikki tällaiset. Kyllä. Milano on ihan mahtavaa mennä käymään ja toivottavasti sinne myös pääsee käymään jossain vaiheessa, koska me ei kuitenkaan sinne mennä hotelliin. Niin. Joo. Sitten niin pari viikkoa, niin sit lähtö onkin Helsinkiin katsoa Rihannaa. On kyllä tosi tavallaan en oota sitä, tavallaan ootan. Siis ihan sen takia vaan, että sitten on enää pari viikkoa, niin alkaa koulu. Niin. En mä halua etellä niin pitkälle, mutta kyllä nyt siis olisi ihan kiva, että Rihannan keikäkin tulisi, jos nyt ei ajatella huonoja puolia. Joo. Joo, ei tässä lomassa oikein muuta. On ottanut nyt siis viime viikolla aika paljon aurinkoa, mikä näkyy siis ihan oikeasti, että olin punainen kuin punainen rapu. Tai siis niinku otin päivässä siis 4 tuntia aurinkoa, niin illalla oli sitten sen näköinenkin. Juu. Ei tässä oikein muuta. Pitäkää hauska päivä ja pitäkää hyvää loman jatkoa teille ja tällaista. Hei, moi moi!